Moro ja loistavaa keskiviikkoa. Tervetuloa uuden podcastin pariin. Mä oon Evert, tämän podin juontaja, ja tänään jutellaan miehistä, pojista ja äijistä. Hei, mun seurana tänään on poikienpohjelman asiantuntijat Mikko ja Anders. Tervetuloa. Tänään pureudutaan muun muassa siihen, että mikä miehyydessä on mainiota, mikä myyttiä ja mistä nämä käsitykset oikein tulee. Ja kertokaa eka lyhyesti, että miksi me ollaan täällä tänään. Koska miehet on makeita. Ei, on. Ei, koska me jutellaan tosi paljon poikien puhelimessa, oikeastaan jollakin tavalla joka päivä. Meidän puheluissa ja chateissa. Miehenä ja poikana olemisesta ja mieheksi kasvamisesta ja vaikkei ne niinku keskustelut välttämättä aina ala sillä, että hei, et nyt mä haluan keskustella tästä, niin sitten jotenkin, en mä tiedä, kumppanin etsimisen kautta tai ulkonäköpaineiden kautta tai oikeastaan mistä tahansa, niin jollakin tasolla päästään aika monen juttelemaan näistä asioista. Eihän miehuutta voi irrottaa siitä, että jos kokee olevansa mies ja sä elät elämästä, niin se on miehistä elämää. Ja me jutellaan vaan elämästä. Kyllä. Just näin. Varmasti poikien puhelin, jos joku. Täällä varmasti kuuluu poikien miehen liittyvät aiheet. Ja just toi on hyvin sanottu, että ei ole mitenkään niinku tiettyjä miesten asioita tai miesten aiheita, vaan ihan tää on sitä meidän normielämää. Ja me miehinä pystytään siitä nyt tänään keskustella ja pureutumaan siihen paremmin. Just sinne tuli jo chattiin ensimmäinen kommentti, sinne voi niitä laittaa Twitchissä, jos livenä seuraat. Tulin just salilta ja nyt just tuntuu aika miehiseltä. Hyvä kuulla, toivottavasti oli hyvä sali. Tuossa mun mielestä hyvin just pureudutaan siihen, että mistä tänään ollaan keskustelemassa, eli näistä, mikä tuntuu miehiseltä ja millaista on se miehisyys ja maskuliinisuus ja muuta. Hypätään suoraan aiheeseen. Ekana voitaisiin vähän pohtia sitä, että mitä kaikkea tällaiseen jotenkin miehen malliin kuuluu. Onko olemassa miehen mallia? Ei yhtään pienempi aihe heti alkuun. Tämmöinen, hypätään suoraan sydän päätyyn. Miehen malliinhan voi kuulua siis ihan mitä vaan, mutta ehkä on tärkeää muistaa se, että siis miehen malliahan ei ole vain yhtä. Kyllä. Vaan meillä on mä en tiedä, että niin kuinka pirstalaiseksi sen haluu, pienipalaiseksi sen haluu pistää, mutta että meillä voi olla siis meillä voi olla vaikka vanhan miehen malli, tai meillä on suomalaisen miehen malli, ja sitten meillä voi olla vaikka amerikkalaisen. Se ei niin kuin, se ainoa ihan sama asia. Tai monenlaisia suomalaisen miehen malleja siis, kanssa. Ne on niin kuin tosi moninaisia, vaikka siitä varmasti tosi moni meistä tunnistaa jotain, mä tiedän, stereotyyppisiä ajatuksia siitä, että mikä se nimenomaan tällä hetkellä on. Mä ajattelin, että ne on myös niin kuin ajassa, aikakaudessa muuttuvia ne sisällöt. On. Varmasti. Joo, kyllä ainakin mä ehkä itse ajattelen, että on kokenut ja ajattelen, että on kyllä sellaisia jotain just jotenkin asioita, mitä me ihaillaan tai niin kuin ajatellaan, että miesten pitäisi olla. Vaikka sitten, jos me oikeastaan aletaan sitä miettiä, niin kyllähän me tiedetään, että jokainen meistä on erilainen, eikä meidän tarvitse tai me voidakaan kuulua mihinkään tiettyyn malliin. Mutta kyllä mä jotenkin ajattelen, että sellaisia on edelleen just jotain stereotypioita, että miten on. Pitäisi toimia. On. Mä just katsoin tätä sillä, että tässä tyynyssähän on miehen malli. Kyllä. Jonkinlaista miehen malli. Tämä on Tom of Finland tyyny siis. Tämähän on siis yksi miehen malli, joka on tämmöinen siis supermaskuliininen, että sillä on naamakarvotusta, sillä on tuuhea tukka ja sillä on ihan hirveät lihakset. Se on pitkä, se on raamikas. Tämä on niin kuin yksi miehen malli. Se on hirveän ulkoinen miehen malli, mutta siis kyllähän tämä on. Kyllä, niin kuin, jos katsoo... Puhuttiin ennen lähetystä sitä, että mä oon kattonut koko ajan seivän kasari XLF-voja, niin se on tämmönen miehen malli. Se on, nimenomaan. Se on ihan niinku, oli fakta silloin, että tämmönen on oikein niinku tosi mies. Jep. Maksikolaakin on käynyt salilla, vähän habaa hakemassa. Mut onko se niin, että koska toi tyyny nyt näyttää, että tossa on tommonen mies, niin pitäisikö mun tässä, kun mä katon sitä tyynyä, niin olla silleen, että hitsi, munkin pitäisi tavoitella tollaista ulkonäköä, munkin pitäisi olla tollainen mies. Ei missään nimessä. No hyvä kuulla. Loistavaa. Et sitten niin kuin noi tietyt mallit, niin ne toistuu ehkä, tai ehkä meidän yhteiskunnassa, mediassa, somessa, keskusteluissa, niin ehkä meillä on tapana niin kuin olemisessa ja kuvissa ja meidän puheessa niin kuin toistaa niitä tiettyjä malleja niin kuin uudestaan ja uudestaan. Sitten välillä niin kuin tulee muita malleja varmasti mukaan, mutta se, että niin kuin joku tietty malli on enemmän framilla kuin joku toinen, niin kyllä se varmasti vähän niin kuin ohjaa ja luo paineita.
Kyllä. Varmasti. Vaikka me niinku samalla tietoistetaan, että heitä oikeasti pitäisi saada olla just sellainen kuin haluaa. Jep. Mm. Ja miettii vaikka tota, jos menee niinku tosi paljon ajasta taaksepäin, mikä se miehen malli, mikä siellä oli. Joku Beethoven, sillä on peruukki, jep, ja se puuteroi sen naaman, jep, sillä on korkokengät jalassa, pitsi röyhöröt, ja se äijä on tosi musikaalinen ja taiteellinen. Ja se oli niinku in, se oli niin in se, jep, miehen malli. Ja kaikki halusi niinku jotenkin sitä saman kautta mennä. En nyt sä ajattelet silleen, että puhutaan niinku, että mikä olisi miehen malli, niin tosi, ei kovinkaan moni ajattele, että siihen kuuluu puuteriperuukki ja korkokengät ja pianon soittaa. Jep. Mutta sekin on ok. Se on ihan fine. Se on hyvää miehisyyttä, mutta se ei ole se, mitä niin kuin nyt nostetaan esille. Jep. Joo, just näin. Se on varmasti tällä, että se aina vaihtelee ja on tosi niin kuin riippuvainen siitä ajasta muuta. Sitten mä kanssa tuli mieleen tämmöinen vähän niin kuin nykyajan esimerkki vähän samasta jutusta, niin mä mietin, että esimerkiksi tuossa viime vuoden, toissa vuoden Euroviisuvoittaja Måneskinin, niin sen niin kuin tämä pääsolisti esimerkiksi, niin sehän just käytti paljon meikkiä ja korkkareita ja se tavallaan ehkä edusti sellaista jotenkin, kun me ehkä ajatellaan, niin semmoisen perinteisen maskuliinisen niin kuin mallin ei ehkä ollut ihan siihen kuuluva, mutta sit mun mielestä siitä taas tuli ainakin jotenkin semmoisessa nuoriso TikTok-somekuplassa joku niin kuin seksisymboli, ja se oli semmoinen niin kuin tosi kuuma juttu. Ja sitten taas mun mielestä siinä näkyy hyvin se, että, no, että nyt taas täällä korostaan tällaista tyyliä, missä meikataan ja tehdään vähän kaikkea muuta. Eli selkeästi huomaa, että niitä malleja myös on monenlaisia. On. Ja tota, siis niin kuin, me tiedän, onko tämä niin kuin suunnaton muskelimassa jotenkin enää se juttu, mutta toi Stranger Things, siinähän esitetään siis päähahmot, ei yksikään ole sillä, että ne oikeastaan niin kuin vihaksilla koreilee, vaan niin kuin se on semmoista ajattelevaa miehisyyttä. Mm. Ja mikä niitä värittää sitä, niin yhdessä vaan minkä takia ne porukkahengon kasassa, ne pelaa D&Dtä. Mm, ne heittää noppia mielikuvittavia asioita ja sitten ne lähtee suurille seikkoille siitä ja se on niin kuin niiden voima. Supervoima on se, että ne tietää, että Demogorgonia voi polttaa tulella, koska ne on pelannut nyt noppapelejä. Jep. Kyllä. No joo, mutta mitä on sitten tämmöiset jotenkin perinteiseen maskuliinisuuteen yhdistettävät piirteet? Nyt mitä on ne stereotypiat? Varmaan just se, että pitää käydä salilla. Joo. Ja varmasti niinku vahvuus. Kyllä. Oh. Fyysisen voima. Kyllä. Rohkeus, on. Päättäväisyys, itsehallinta ehkä tietyllä tavalla. Semmoinen tunteiden hallinta ainakin, että ei näytetä tunteita ehkä. Mä luulen, että aika moni meistä tunnistaa niitä aika helposti, että mitä on niin kuin ne perinteisen miehen malleja samalla, kun varmaan tunnistetaan myös, että vähän siitä, mistä sä puhut, että nämähän on muuttuvaisia. Mm. Että ei me välttämättä pidetä kaikki niitä, mitä me tunnistetaan jotenkin perinteiseksi malliksi. Kaikki välttämättä, että ne olisi tällä hetkellä niin kuin suosituimpia tai eniten tavoiteltuja. Mutta se on tosi, en mä tiedä, piirikohtaista kanssa. Oh. Että riippuu ihan täysin, millaisessa kuplassa sä elät tai millaisessa koulussa käyt tai millaisessa porukassa sä käyt. Jep. Yeah. Esimerkiksi se että niinku tunteiden näyttäminen, se, että mikä on ok, että esimerkiksi jätkät saattaa ivota tosi paljon yhdessä, ne saattaa halata ja niinku pitää melua, mutta sitten se, että niinku, et onko se ok itkeä vaikka. Jep, just näin. Ja toinen, niinku, mikä ainakin mulla joskus lapsuudessa on, että niinku, et pitää pärjää yksin. Mm. Et avun pyytäminen ei ole ok. Mm. Se niinku isoissa jutuissa, joo, ei opeteltu pyytämään apua niin kuin pienissä asioissa. Että vielä mä en pärjää matikas. No en mä sitä opettaja, että mä pyytän apua. Jep. Sitten jotenkin se vähentää mua. Jep. Ja musta tuntuu, että nämä on usein just sellaisia, että ne on alkanut tommosista pienistä tuista, sitten ne on just sellaisia, että me ollaan jotenkin opittu tommosiin käytösmalleihin ja ajatuksiin, ja sitten siinä on aika iso työ lähteä purkaan niitä. Tavallaan, että sitten lähtee miettimään, no ei hitse, että kyllähän mä voin pyytää apua niin näihin matikan tehtäviin, kuin sitten vaikka johonkin mielenterveyden haasteisiin ihan samalla lailla. Et se on kyllä varmasti just näin. Oh. Sitten mä kanssa just mietin, että et sen lisäksi, että meillä on just nämä muskelimiehet ja tämmöiset on se esikuva, niin varmasti vahvasti se malli, just vaikka jos mietitään somea ja mediaa muutenkin ja jotenkin tämmöistä, niin mitä me paljon seurataan, niin ne on ainakin tosi valkoisia, ne on usein täysin niin kuin vammattomia. Siellä on tosi paljon tämmöistä, mikä on sitten ehkä myös hyvä huomioida, että kaikki ei myöskään niin kuin näytä samalta kuin siellä telkkarissa, eikä se ole mitenkään semmoista, että siltä kuuluisi näyttää tai mitä, niin kuin, mitenkään tavoiteltavaa, mutta se on ehkä vaan hyvä tunnistaa, että oikeasti se kuva, mitä meille siellä annetaan ja näytetään, on aika kapea ja
se ei ole hirveän moninainen. Että ainakin itse mä ehkä toivoisin sellaista vähän jotenkin monipuolisempaa kuvastoa sinne, että miltä näyttää miehet ja pojat ja ihan yleisesti ihmiset. Mihin nimenomaan? Siis. No, jotenkin ehkä mä erityisesti oon miettinyt nyt leffoja sarjoja lähiaikoina. Mm. Että nyt taas kun niitä on kattonut jotain uusia, niin siellä ehkä huomaa, että koko ajan aletaan niinku pikkuhiljaa tekemään jotenkin monipuolisempaa castingia ja erinäköisiä tyyppejä, erilaisia tyyppejä. Se on mun mielestä tosi mielenkiintoisuutta siihen ohjelmaan. Mutta sitten just kun katsotaan vaikka vähän vanhempia juttuja, niin ne on kyllä suurin osa, katsotaan vaikka jotain Hollywood-näyttelijöitä, niin siellä on kyllä suurin osa miehistä on ihan niinku tosi samannäköisiä ja ihan semmoisia tiettyyn muottiin kuuluvia. Mä en katso Hollywoodia. Siis, mä tajun, missä puhut tavallaan. Mm. Sitten samalla mä ajattelen, että se on myös vähän, että just, et, miltä näyttää se oma somepiiri, mitä niin kuin media, mitä leffoja katsoo, mitä kirjoja lukee. Et kyllä mä ajattelen, että varmaan parissa kymmenessä vuodessa niin on varmaan moninaistunut niin se representaatio. Ja me puhutaan enemmän myös niin sen tärkeydestä, että ihmiset tarvitsevat niin useampia moninaisempia samastumisen kohteita. Kyllä. Et kyllä niitä varmaan on, mutta samalla edelleen siis. Niin. Kyllä se yhä jyvää se niin kuin, VV-aukainen valkoihanan mies. Kyllä. Joo, on hiukset päässä. Niin. Se on just näin. Se niin, ja kuuluu siis poikien puhelimessa, siis kaikenlaista muuta meillä kuuluu, niin kuin meidän yhteydessä paljon moninaisuutta, mutta kyllä tosi usein palataan siihen, että hei, et, mä oon tällainen, onks mä niinku riittävä tällaisena kuin mä oon. Se on ihan oikeasti varmaan yleisin kysymys, mitä meillä tulee, että onks mä ok semmoisena kuin mä oot. Ja siis ihana ihminen, sä olet ok just sellaisena kuin sä olet sinä siellä. On just näin. Se on erittäin hyvä muistaa, että sä olet juuri täydellinen ja hyvä sellaisena kuin olet. Jep, ja sit jotenkin just, jos mä vaikka mietin tämmöistä ihan konkreettista esimerkkiä, niin leffoissa esimerkiksi tosi usein niin lihavat ihmiset on niitä jotenkin pellejä, ja sit vaikka jotenkin tosi lihaksikkaat ihmiset on niitä, jotka saa kaikki naiset ja on jotenkin tosi haluttuja ja niin kuin menestyneitä sitten. Niitä on esimerkiksi tosi käytännön esimerkki siitä, että silloin kun me tavallaan siellä näytään tollaista, niin sit se vähän niin kuin ylläpitää sitä ajatusta, että okei, että vaan noi niin kuin jotenkin lihaksikkaat ja tollaiset jotenkin just tähän ehkä leffa ylläpitämään stereotyyppiseen malliin kuuluvat tyypit menestyy ja jotenkin pärjää siellä. Oh. Mm. Ja sitten se tulee meidän elämään. Mm. Ja tavallaan, että se voi näkyä sille, että sulla on kaveriporukka. Ja se, että sä pääset siihen kaveriporukkaan sisään, niin sä tavallaan jotenkin lunastat sen sisäänpääsys. Ja se voi olla, että ainoa tapa, että sä pääset siihen kaveriporukkaan sisälle on sillä, että niin jos sä oot paksu, niin sä oot se hauska tyyppi. Mm. Koska sulle ei niin kuin anneta muita tapoja olla se oma itsesi. Tosi korkeinen tosta kamaa ehkä, mutta tavallaan niin kuin se kaventaa sitä, että miten sä saat olla oma itsesi. Jep. Tuossa tuli tosi mielenkiintoinen kommentti Maksikolalta. Joo, sieltä tuli kommentti, että voin sanoa omasta kokemuksesta, että maskuliinisuus on vienyt mua ihan hirveästi eteenpäin elämässä. Mielenkiintoinen kommentti. Asia varmasti voi olla näin, eikä siinäkään ole mitään niin kuin, silleen vikaa. Ei. Mutta mua kiinnostaa, että minkälainen maskuliinisuus Maksikolla on vienyt eteenpäin, kun se ei ole vaan sitä niin kuin muskelia ja sitä, että sä et itke ja istut lumessa ja korkkaat kossupullon. Just näin. Toi on mielenkiintoinen just sen takia, että kun me ei voida oikein sanoa, että on jotain tiettyä, mikä on maskuliinisuutta. Mm. Maskuliinisuus on ehkä sitä, miten te määrittäisitte, mitä on maskuliinisuus? Mä tykkäsin siitä, mitä sä sanoit. Mitä mä sanoin? Että siinä on rohkeutta ja siinä on voimaa ja siinä on itseriittoisuutta. Ja sit mä oon vielä kuullut, että siinä on sankarillisuutta ja siinä on huumoria ja siinä on huolenpitoa. Niin kuin esimerkiksi isyys. Ja iso juttu on itsevarmuus. Joo, itsevarmuus. Kyllä. Mutta onko itsevarmuus sitten, miksi jotenkin itsevarmuus pidetään sitten? Kyllä mä tunnistan, että se pitää niinku maskuliinisena piirtänä. Mutta jos niinku puhut. Jos joku nainen on itse varma, niin onko se hänessä sitten maskuliininen piirre? Jep. Vai onko hän niin kuin feminiinisellä tavalla itse varma? Mm. Sieltä just vielä lisättiin, että jos luottaa itseensä, niin voi tehdä mitä vaan. Ja se on varmasti just näin. Itsevarmuus on tosi tärkeä juttu, mutta on just mielenkiintoista, että yhdistyykö se suoraan tuohon maskuliinisuuteen? Tai että onko tavallaan, tai onko maskuliinisuuden yksi piirteistä se, että sä oot itse varma? On varmasti, mutta on varmaan myös niin kuin feminiinisyydessäkin voi olla se, että on itse varma ja niin kuin luottaa itseensä. Menee se tosi taas niin kuin tuonne niin kuin akatemian syvyyksiin, missä perukkipäät miettii asioita ja se pyörittää sanaa, mutta onhan se siis
jos me ajatellaan, että se on maskuliinisuutta se itsevarmuus, niin silloinhan me tehdään siitä maskuliinisuutta. Mm. Me tunnustetaan se, että se on maskuliininen niin kuin piirre, se kuuluu mieheyteen, mutta se ei tarkoita sitä, että siis sitä ei voisi naisilla olla, koska eihän me olla pelkästään niin kuin maskuliinisia ominaisuuksia, vaan me ollaan meissä on kaikenlaista kamaa, ja niin kuin, että me ollaan olemassa myös meidän feminiinisiksi pidetyt ominaisuudet. Mm. Esim. Että onko taiteellisuus enää maskuliinisuutta? Jos sä oot taiteellinen, silloin sulla on ehkä feminiini olemus. Jos sä oot vaikka huolehtiva ja tunteikas, nehän on tosi ihania ominaisuuksia. Ja ne on hyvä, että miehiä on sellaisia, mutta ne on myös niinku sit ehkä feminiineen pidetty ominaisuuksia. Mm. Sama, että itsevarmuus on kuulu kaikille, mutta sitten siihen liittyy se miehiä. Mutta sitten mä ehkä just haluan sille jotenkin miettiä sitä, että mä en sitten ehkä, tai jotenkin, että sitten on ehkä hyvä myös muistaa se, että se, että sä oot mies tai poika, ei tarkoita, että sun täytyy sitten jotenkin olla maskuliininen. Ei. Tai että niin. Sitten just, että sä voit olla myös mies ja olla taiteellinen tai näyttää tunteita, mitä tahansa tällaista, mitä me pidetään ehkä feminiinisenä, niin just tää on sitten tärkeä tietää, että maskuliinisuus ja mieheys ei ole sama asia, feminiinisyys ja naiseus ei ole sama asia. Veit sanat suusta, niin kyllä. Näin. Ja jalat ovat maassa, ne eivät ole suuret. Ja aika usein niin kun ne sotkeutuu siihen ja siihen ladataan jotenkin kauhean iso arvo. Ja ihmiset ehkä pohtii, että onko ne riittämättömiä sellaisina kuin ne on. Kyllä. Koska ne on... Niin täytän niinku kaikkia niitä ajatuksia. Mä törmäsin tämmöisen termin kuin tosimieheys. Niin ne ei niinku ajatella, että sulla on joku ajatus tosimiehestä. Ja sä viität siihen tiettyyn ominaisuuksiin. Ja sit sä katot itseäsi, sit sä oot siellä, että mä en oo sama. Niin onks mä nyt hyvä mies? Koska sit mä en oo se, mitä... Mä jotenkin niin kun ajattelen, että tuo jossain kaukaisuudessa, avaruudessa pyörii semmoinen yksi äijä ja sit sä mietit, että kun mä olisin tuollainen tosimies. Just näin. Sitten mä aloin kanssa jotenkin miettiin, kun mä tätä aihetta pohdin, niin kun me puhutaan nyt tästä aiheesta, niin mä aloin miettiä, että miksi mun täytyy pohtia sitä jotenkin omaa minyyttäni sen kautta, että millainen mies mä oon. Että miksi mä en voi tavallaan vaan pohtia sitä, että millainen tyyppi mä oon, että käyttäydyks mä hyvin muita kohtaan ja onks mä niinku kiva kaikille, että miksi mun täytyy jotenkin miettiä, että onks mä nyt tarpeeksi maskuliininen ja teeks mä nyt niitä juttuja, mitä miehet yleensä tekee, että ehkä tää nyt vois jotenkin, tai ehkä vois nyt vaan muistaa sen, että et se, sillä ei ole nyt väliä, että oot se mies vai nainen, vai oot se feminiininen vai maskuliininen vai millainen sä oot, vaan että miten sä kohtelet muita ihmisiä, miten sä kohtelet ittees ja miten sä käyttäydyt ja millainen sä oot. Jep. Niin. Mut osittain myös ehkä sit, kun... Mä mietin hetken vielä, sano vaan, mun on pakko miettiä, mitä mä meinaan sanoa, että mä laitan mörköä. Niin, se on varmasti niinku se, mikä on tärkeintä, mutta sitten mä ajattelen, että me muutetaan jotenkin sokeaksi tämän sukupuolitetun maailman vaikutuksista meidän yhdessäoloon. Jos me jotenkin ajatellaan, se on vähän silleen, kun puhutaan vaikka jostain rasismista tai niinku ihmisten etnisten ihonväristä tai jotain, että miksi me ei voida olla vaan kaikki ihmisiä, koska niinku ihmisiä kumminkin edelleen kohdellaan eri tavoin jotenkin sen perusteella, että miltä nämä ihonvärin kautta, tai sä mainitsit aikaisemmin niinku vamman tai toimintakyky tai tälleen näin, että nyt tässä niinku tuossa... Pöydän päällä suunnilleen leijuu semmoinen sana kuin normit, mikä on ollut, ehkä on hyvä avata, että siis normit on lyhyesti niin kuin kirjoittamattomia tai kirjoitettuja joskus sääntöjä siitä, että minkälaisten niin kuin meidän tulisi olla tai miten meidän tulisi niin kuin keskenään toimia erilaisissa tilanteissa ja näin, että syntyy varmasti kaikkialla, missä ihmiset on tekemisissä keskenään ja sitten ne on kanssa muuttuvia ja mutta helposti, jotenkin jos alkaa niinku tarkastelemaan, että vaikka mieheyteen liittyviä normeja, niin jotkut on varmasti, me ollaan tottuneet tiettyihin asioihin. Oh. Ja normeissa on ehkä sillä tavalla hyvä, että tehdään, niin se on inhimillistä tehdä oletuksia siitä, vaikka että, en mä tiedä, ulkonäön perusteella ajatellaan, että joku on mies tai nainen tai... sit kannattaa tiedostaa, että miten paljon niinku voi tai ei voi niinku sen perusteella oikeasti ihmistä määrittää. Nyt mä alan selittää hirveän pitkiä asioita. Kiitos, ihanaa, että sä
otit, koska mä menisin sanoa samaa, mutta mä en osannut sanoa samaa noin hyvin. Ja minkä takia meidän pitää miettiä mieheyttä on sama, että kun me mietitään vaikka valkoisuutta. Että tässä me nyt istutaan, me ollaan tosi kalpeita tämmöisiä valkoisia. Ja kyllä. Se vaikuttaa meidän elämään suhteessa ihmisiin, jotka ei ole valkoisia. Niin samalla tavalla se, me pohditaan mieheyttä, koska se vaikuttaa meidän suhteeseen naisiin ja muihin sukupuoliin. Kyllä, joo. Ja toisiin miehiin. Ja toisiin miehiin, kyllä. Et on hyvä pysähtyä väliä miettimään, että onko siinä jotain erityistä siinä mieheydessä, joka vaikuttaa meidän tapaan elää, jota ei voi yleistää semmoiseksi niin kuin yleismaiseksi, inhimilliseksi elämiseksi. Että vaikka niin kuin kaverisuhteet toisiin miehiin, niin niissä voi olla jotain erityistä verrattuna kaverisuhteisiin niin kuin naisiin. Mm, kyllä. Joo. Mun mielestä tämä jotenkin tosi nyt just vastasi siihen, että jokainen saa olla just sellainen kuin on, ja ei tarvitse olla miestä nainen tai yhtään mitään. Se ei nyt ole tavallaan se asia, mutta just se, että meidän on tärkeää tarkastella näitä just silleen sen kautta, kun me eletään tämmöisessä yhteiskunnassa, missä nämä sukupuolimallit ja roolit ja sukupuolet on vahvasti läsnä, niin sitten just se on niin kuin tärkeää kuitenkin tarkastella sitä omaa käytöstä ja omaa suhdetta muihin. Ja niin, kuin, niin. Mä... Ja jotenkin sanoin sitä, että mä koen, että jotenkin se, että kun jos alkaa niin kuin pohtimaan ja tunnistamaan niin kuin niitä normeja, liittyisikin ne sitten vaikka mihinkä tahansa sukupuoleen tai seksuaaliseen suuntautumiseen tai ihonväriin tai mihinkä tahansa. Että jos niitä alkaa niin kuin tarkastelemaan niin kuin normeina, niin sitten on jotenkin tietyllä tavalla ehkä helpompaa jotenkin tiedostaa, että hei, että nyt tässä on niin kuin normeista johtuva systeemi tavallaan, joka potkii mua päähän. Ja jotenkin alkaa sitä ehkä vähän kyseenalaistaa. Mä en tarkoita sitä, että jos joku on niin kuin just jotenkin sen hetken niin kuin normien mukainen tyyppi, niin se ei tarkoita, että se olisi mitenkään väärin tai väärä valinta. Mutta jos niin kuin huomaa, että hei, että nytpä tunnen itseäni ehkä vähän niin kuin ulkopuoliseksi, tai mä en pysty vastaamaan niihin kaikkiin niin kuin odotuksiin tai oletuksiin, mihin muhun kohdistuu, niin sitten se on sellainen, aijaa, nyt tässä on tavallaan joku normi, ja mä oon, hei, ihan just hyvä sellaisena tavallaan kuin mä oon. Mun ei tarvi, niin kuin, tai en mä pysty edes vastaamaan niihin kaikkiin niin kuin odotuksiin, mutta niistä voidaan keskustella. Liittyyhän siis miehisyyteen siis ihan kehollisuuskin. Miehinen keho kasvaa tietyllä tavalla ja sit siihen voi liittyä näitä normeja odotuksia. Sitä on myös hyvä pohtia, että mitä se mun miehinen keho meinaa mulle, mitä mä odotan siltä, mitä mä toivon siltä, mitä se mulle meinaa. Niin sitäkin on hyvä pohtia. Ja sen takia nimenomaan on hyvä ehkä pohtia miehisyyttä myös, eikä pelkästään vaan ilmaukaisuutta. Ja nyt siis ennen kuin joku sitä miettii, niin siis miehisiä kehoja on todella monenlaisia. Kyllä. Ja sitä suuremmalla syyllä on hyvä pohtia, että mikä se mun keho on, miltä mun keho mulle tuntuu. Ja pitääkö mun, niin kun, onko jotain normeja, mitä mä tiedostamatta toivoisin täyttävän. Joo, kyllä mä, tai jotenkin musta, että esimerkiksi usein, ei aina tietenkään, ja tää on tosi yksilöllisiä juttuja ja kaikkea tällaista, mutta ehkä... Jos tämmöisen raan yleistyksen teen, niin musta, että aika usein pojilla se, tai miehillä se kehon kuva on aika semmoinen peniskeskeinen, ja se on aika niin kuin tärkeä osa sitä. Niin se on esimerkiksi just semmoinen, mitä on ehkä sit hyvä pohtia, että et onko se niin kuin, miksi on sellainen, ja tarviiko se olla semmoinen, ja mistä se oikein kumpuu sitten. Että ne voi myös olla just semmoisia, että vaikka ehkä itse aktiivisesti ajattelee, että nyt miettisi näitä juttuja, niin sitten ehkä kyllä silti siellä vaikuttaa, ja niitä oikeasti pohtii. Ja peniskeskeisyys seuraa. Se seuraa niinku ihan hirveän muuallekin, että se seuraa myös myöhemmässä vaiheessa parisuhteeseen tai useampi henkilösuhteeseen. Ei normi tätä parisuhdetta siihen, että siinä on kaksi ihmistä, mutta niin kuin peniskeskeisyys seuraa sinne asti ja sitä on tosi hyvä pohtia, että mitä se tarkoittaa sulle itsellesi. Onko se ainoa tapa niin kuin harjoittaa seksiä? Jep. Joo, ja sitten ehkä jotenkin tuntuu, että just tämmöinen peniskeskeisyys näkyy myös vaikka semmoisessa jotenkin huumorissa, mitä vaikka just heitetään, tai jotenkin sellaisia, että onko sulla nyt munaa tehdä jotain, tai tiiätsä, onko sulla nyt niinku, tiiätsä, tiedättekö vähän tämmöinen vitsi, tämmöinen kaikki, niin kyllä se siellä
siellä kuuluu ainakin taustalla. Niin, ne normit ylläpidetään ja toistetaan tosi paljon, mä ajattelin, niin kuin puhekielessä. Ja ne voi olla niin kuin ihan superpienissä niin kuin kommenteissa, jos miettii, että mitkä asiat vaikuttaa siihen. Niin mä ajattelen, että varmasti aika tavallista, että niin kuin pienille lapsille suodaan aika paljon niin kuin tilaa ja mahdollisuuksia niin kuin leikkiä oman sukupuoli-ilmaisun kanssa, että miten ne pukeutuu tai mitä ne leikkii tai mitä ne harrastaa tai mitä ne, mistä ne tykkää tai kenen kanssa leikkii. Ja sitten ehkä sitten kun tulee kouluun, niin ehkä jotenkin aletaan enemmän niin kuin tiedostamaan just niitä normia ja odotuksia ja ehkä koulussa saa helposti. Riippuu koulusta tietysti kanssa, että millaisessa ympäristössä elää, mut jos... Mä tiedän, mulla tulee mieleen itse, vaikka kun mä olin tarhassa, niin mun paras kaveri oli tyttö. Me leikittiin aina tarhassa tosi paljon ja kotona vapaa-aikana kanssa. Ja sitten jotenkin, kun menin kouluun ykkösluokalle, niin sitten oli niinku kakkosluokalla, mä muistan tyyppejä, jotka alkoi, että hei, mikä toi juttu on, että eihän niinku poika ja tyttö voi leikkiä keskenään vaikka. Ja sitten se vähän niinku loppui siihen, koska... Niin, ei meillä ollut niinku rohkeutta, tai meidän piti jotenkin selittää, että hei, mikä tämä juttu on. Niin sitten mun kaveri alkoi niinku leikkiä enemmän sit tyttöjen kanssa, ja mä aloin enemmän poikien kanssa hengailla. Eikä siinä mitään pahaa, se oli, meillä oli superhauskaa niinku omillaan me kanssa, mutta toi on ehkä esimerkki tuommoisesta. Ehkä sitten kasvaessa, niin mä otin aika paljon rohkeutta, jos on semmoinen ilmapiiri, että tulee noottiin herkästi siitä, että miten sä pukeudut tai mitä sä teet. Ja taas mä koen, että se kuuluu myös meidän yhteydenotoissa. Että aika usein niinku, vaikkapa jos meille soittaa porukassa jotain 12-14-vuotiaat, niin heidän tapa ottaa puheeksi vaikka seksiin liittyviä asioita tai penikseen, pippeliin tai pilluun liittyviä asioita tai jotain, niin on ehkä aika usein värittynyt semmoisesta... Että hei, että mun pitäisi poikana puhua tietyllä tavalla tästä asiasta. Kyllä. Ja sitten usein niin kun iän kanssa niin tulee enemmän itsevarmuutta kanssa, että hei, niin näistä asioista voi puhua myös toisella tavalla. Jep. Joo, mä haluan vielä sanoa noista, sä just sanoit tuosta niin kaverituista, niin mulla on kanssa ollut aika saman tyylinen kokemus. Ja just mulla on vaikka siis ihan koulussa opettajat sanonut joskus jotain, että sä nyt oot tommonen naisten mies tai tällaista. Mikä sitten on tavallaan just sellaista, että ei ne varmaan niin sitä ei mitenkään tavallaan ilkeästi tarkoittanut tai mitään, mutta on kuitenkin just semmoista, mikä sitten ylläpitää näitä jotenkin ennakkoluuloja ja malleja, vaikka just siitä, että tytöt ja pojat ei voi olla kavereita tai muuta. Ja nämä on semmoinen juttu, mistä tullaan ainakin joulukuun jaksossa vielä juttelemaan enemmän ystävyydestä ja tyttöjä ja poikia tällaisista kavereista. Tosi hyvä. Silloin parataan vielä aiheeseen enemmän. Mutta jep, mäkin olen just sitä mieltä, että varmasti tälleen kasvavassa iässä ja koulussa niin noita jotenkin malleja ja odotuksia tulee sieltä ulkopuolelta aika paljon. Tulee. Miettii, sä lähdet kouluun. Just vaikka niin kuin ykkösluokkalaisena, sä siirryt turvaisesta tarhasta, missä sä oot kuitenkin pyörinyt jonkun aikaa ihan uuteen ympäristöön, ja jotenkin se pitää löytää se oma paikka, niin sit sä tosi nopeasti lähdet siihen koulumaailman kirjoittamattomien lakien, eli niiden normien mukaan, ja te, niin kuin, se, että se paikka löytyy sieltä turvaisesti, niin sä meet niiden mukaan. Ja muuten jää tosi helposti silmätikuksi. Ja sit se meinaa yleensä turvattomuutta ja pahimmillaan koulukiusaamista. Joo, ja sitten ehkä just tuntuu, että tälleen kasvavassa iässä, silloin kun kaikki vielä kehittyy ja kasvaa ja näin, niin sit ehkä se erikoisuus tai erilaisuus, sieltä ehkä aika helposti bongataan ja sitten ehkä saatetaan ottaa sellaiseksi jotenkin ominaisuudeksi, mistä huomautellaan ja muuta. Mikä sitten taas oikeasti kun miettii vaikka sitten vanhempana, niin varmaan aika moni pystyy ymmärtämään, että erilaisuus ei oikeasti ole mitenkään huono piirre, vaan se tekee susta uniikin ja se on niinku oikeasti tosi haluttu ja hyvä juttu, eikä mitenkään huono juttu, mutta... Jep. Niin. Kyllä. No mut sit voitais vielä vähän miettiä tätä miesten herkkää maskuliinisuutta, tai sitä, että saako näyttää tunteita, saako olla herkkä. Koska just on ehkä semmoinen stereotypia ajatus, että miesten haavoittuvuus mielletään jotenkin ei-toivottuna piirteinä. Ootteko te tästä samaa mieltä? Ja miksi näin on, jos ootte? Siis joo, varmaan tälleen niin kuin normitasolla, tai jos me ajatellaan tämmöstä, tätä suomalaista miestä vaikka, niin siihen on liitetty semmoista ajatusta, että se ei puhu tunteistaan, koska ne tunteet on henkilökohtainen juttu, ja eihän se mies nyt lähde toisen juttuja niin kuin nuuskimaan, että se kunnioittaa toisen semmoista yksityisyyttä. Et samalla, että niin kuin ei mietitä, että mitä naapuri tekee,
Naapuri saa tehdä mitä haluaa, en mä tunkea sen asioihin, niin ei se myöskään ehkä kaverin tunteesta kysy. Tai anna omia tunteitaan ulos, koska sit ei kaveritkaan niistä kysy, koska se on yksityisasia. Ja tota, samalla sitten on tää niinku, että se mies on just niinku, se on itse varma, tai se ainakin haluaa näyttää, että se on itse varma, niin tunteiden näyttäminen, semmoinen suuri tunteiden näyttäminen voi olla se, että en mä nyt ehkä olekaan sit niin itse varma. Onhan sekin tunne, että sulla on vaikka pelkoa ja semmoista epävarmuuden fiilistä, niin silloin se, että mennään itse varma, jos sä oot pelokas ja epävarma. Niin siinä mielessä joo, niin kun se ajatus siitä, että tunteiden näyttäminen voi olla huono, niin se saattaa liittyä miehisyyteen. Niin, eihän kaikki, kukaan voi olla koko ajan niin kuin vaan itse varma tai tota noin, niin peloton tai vahva tai tälleen näin, että siis kyllähän se käy tosi selkeästi monissa arkisissa tilanteissa ja esimerkkeissä esiin, että mieheltä niin kuin odotetaan tuommoinen teflon pinta tai jotenkin, ei anna tulla mitä tahansa vaan, että kyllä mä kestän. Et niinku, ja meitä niinku poikien puhelimessa kanssa puhelimessa testataan aina välillä. Ja sitten joku aika, ehkä niinku yllättyykin, kun vähän testailee niinku rajoja, että mitä saa sanoa ja minkälaista, että suututaanko me tai tota noin, uskahdaatko itkuun tai tälleen näin. Ja tota noin, niin sitten jos sanoo, että hei, no tietysti mua loukkaa, jos sä sanot tolla tavalla. Mitä sä niinku kuvittelet, niin sen sanominen ääneen niin jännittää, eikä se aina välillä on ehkä niinku viisasta, mutta toisaalta miksi ei. Mutta jotenkin se, että tota noin, uskalletaan näyttää sitä haavoittuvuutta välillä, niin mä luulen, että ehkä me jotenkin sen kautta ehkä päästään tajumaan kanssa, että se on tosi tärkeä yrittää välillä puhua myös tai niinku miettiä, että miltä musta oikeasti tuntuu ja olisiko niinku välillä hyvä ottaa sen asian puheeksi kanssa. Koska jos ajattelee tai jää jotenkin semmoisen fiiliksen, että hei, että mä en saa sitä niinku näyttää tai ottaa ikinä puheeksi, niin onhan siinä hirmu iso vaara, että jää niinku aika yksinäiseksi tilanteessa, jossa ehkä kaipaa sitä apua tai tota noin, niin tuntuu pahalta. Jep. Tai että myös vähän ehkä karkottaa niinku toisia ihmisiä. Että miten lähestyttävä sä oot tyyppinä tavallaan, jos sä oot vaan niinku kova. Ja vitsi, noin, mäkin otan tämmösen mukavan maasen. Ja tästä on siis niinku, ihan niinku, tilastoja, että siis miehillä on esim. Tämä on surullisen kuulossa tilasto, että siis kuinka moni itsemurhan yrittäneistä on miehiä, tai niissä onnistuneissa on miehiä, ja että kuinka vähän miehet hakee vaikka mielenterveyden ongelmiin, niin osittain sitä, että kun ei näytetä tunteita. Ei puhuta tunteista, eikä haeta sitä apua silloin, kun tuntuu pahalta. Ja tunnistetaanko me edes sitä, että meistä tuntuu pahalta. Eikä kaikkien pitää niinku osata puhua tunteista niinku yhdellä samalla tavalla, joka olisi jotenkin parempi kuin kaikki muut. Ja varmasti ihmisellä vaihtelee niinku kans se, että miten paljon ne kokee tarvitsevansa. Puhun niistä asioista, mutta ainakin se, että hei, et varmasti jossain vaiheessa jokaiselle tekee hyvä tallia itselleen niin kuin niitä tunteita ja niistäkin puhuminen, että se saattaa vaatia vähän harjoittelua, mutta se on ehkäkin niin kuin sen arvoista, että kokeilee. Tuo on ihan tosi hyvä pointti, mä tykkään tosta. Koska sitten tosiaan tunteiden ilmaisuunhan on monia tapoja, että se ei ole se, että jos tuntuu pahalta, niin ainoa tapa ilmaista sitä ei ole se, että sä itket, tai että jos tuntuu hyvältä, niin ainoa tapa ilmaista sitä ei ole se, että sä naurat ja vaikka halaat jotakuta tai muuta. Et on tapoja vaikka, tota, niin, tämmösiä, mä palaan siihen Beethoveniin vaikka, että sen niin kun tunteiden ilmaisun tapa oli hyvin taiteellinen, ja se oli tosi, tosi miehistä silloin ilmaista, että onhan meidän hirveästi miestaiteilijoita, jotka ilmaisee tunteitaan tosi rikkaasti laulamalla ja tanssimalla ja soittamalla ja maalaamalla. Ja se on tosi rikasta tunteiden käsittelyä. Sitten on niitä, jotka puhuu tunteensa lävittä.
miehisyyteen liitään tämä ajatus siitä, että miehiset olisivat jotenkin tosi järkeviä ja naiset tunteellisia. En tiedä, tunnistatteko tämän stereotyypin. Niin miehet voi järkevä tunteensa ulos. Me voidaan puhua niistä. Me voidaan sanottaa se, että minusta tuntuu tältä. Ja siitä puuttuukin semmoinen niin kuin syvä tunteiden läpikäynti, että ei itketä, tihrusteta ja täristä. Ja se on silti ihan täysin hyvä tapa käsitellä tunteita. Mutta sitten tunnustetaanko me myöskään sitä, että se on niinku tunteiden käsittelyä, että me haluttaisiin, että kaikki miehet olisi semmoisia, että se tunteiden ulostulo olisi samanlaista, vaikka se ne ehkä tarvii olla. Jep. Joo, tämä on itse asiassa ihan hyvä ajatus. Sä jotenkin just kun itse miettii, niin sitten musta tuntuu, että helposti just ajattelee, että se jotenkin tunteiden purkamisen täytyisi nyt olla sitä, että jotenkin siitä nyt kauheasti puhutaan niistä omista tunteista, jotenkin tälleen sanallisesti puretaan sitä, mutta tosiaan jokainen pystyy ja käsittelee tunteet eri tavalla. Että joillekin se on just jotain fyysistä tekemistä ja joillekin se on sitä puhumista ja joillekin se on sit jotain ihan muuta. Ja sekin on niinku ihan täysin okei. Okay. Ehkä sitten on vaan myös hyvä tutkia sitä, että mikä on itselle se paras tapa käsitellä niitä omia ajatuksia ja tunteita. Sitten on tietysti, että voi olla paikkoja ja aikoja, milloin se tunteiden käsittely on siihen sallitumpaa. Että vaikka fanitetaan jotain joukkoja, että mä tiedän, että tuo monitorin takana ihminen, joka fanittaa urheilua, niin se, että sit kun oma joukkue voittaa, niin se on tosi sallittu, että voidaan halata kavereita ja voidaan huutaa ja ovat tosi iloisia. Ja sit se on tosi sallittu myös, että ollaan ihan tosi murtuneita, kun se oma joukkue häviää. Ja voidaan surra kavereiden kanssa yhdessä ja sit saa niinku ehkä käsitellä siinä, niinku niitä muitakin tunteita. On tämmöisiä aikoja ja paikkoja, missä on tosi sallittu. Eli jos me puhutaan taas niistä normeista, niin huomataan, että normeja on ok rikkoa tai niin kuin tehdä toisin, mutta siihenkin liittyy niin kuin normeja, että missä paikoissa saa tehdä sen, kun sä niin kuin tajut, miten se oli niin kuin aina äikässä, sanottiin, kun piti kirjoittaa ainekirjoja, että saa niin kuin, rikkoa niitä äidinkielen sääntöjä kirjailijan vapaudella, kunhan sinä jotenkin osoitat, että kyllä sinä tajuut, mitä ne säännöt oikeasti on. Just. Niin vähän samalla tavalla myös, että vaikkapa kyllä mies saa meikata, eikä tietyissä niin kuin, alakulttuureissa se pidetäänkin supersiistinä, mutta sitten jos mä nyt haluan yhtäkkiä laittaa niin kuin huulipunaa, niin mä en ole siihen kauhean tottunut, mutta sitten mä varmasti todennäköisesti rikkoisin vähän ihmisten odotuksia, että mitä se nyt tekee, vaikka oikeastihan mun pitäisi pystyä sallia sitä itselleni, jos... Kui siisti tyyppi, joku Jeffrey Star on meikkiguru. Hyvältä. Ja niin kuin velho siveltimen kanssa, niin kuin me varmaan, no tunnetuimpi varmaan niin kuin mies make-up artista ja meikkitaiteilijoita. Täysin ok, että se meikkaa. Mut kyllä. Niin kuin, mä katsoisin itseänikin ehkä vähän oudosti, jos mä rupesin laittamaan poskipunaa. Mä olisin tottunut siihen, ei se ole osa mun olemista. Jep. Ja sitten just se, että ei, jos ei itselle tunnu hyvältä, niin ei ole siis mikään pakko meikata. Kyse ei ole niin kuin, nyt vaikka just, jos me puhutaan tämmöisestä mieskuvan niin kuin moninaistamisesta tai jostain tällaisesta, niin kyse ei nyt ole siitä, että kaikkien pitää meikata tai tehdä jotain tällaista, mitä me vaikka usein näytellään, että ei ole niin maskuliinisia piirteitä, niin kyse ei ole vaan siis siitä, vaan siitä, että jokainen saa tehdä just sitä, mikä itselle tuntuu hyvältä. Että se, että jos sä haluat meikata, niin se pitäisi olla täysin sallittu ja sen niin ei pitäisi. Pitäisi liittyä mitenkään vaikka sun sukupuoleen, koska sillä ei ole sen kanssa mitään tekemistä. Niin kyse on vaan siitä, että löydetään se, että kaikille ne omat tavat. Näinpä. Tosiaan vielä, jos me puhutaan vähän tuosta tunteiden näyttämisestä, niin musta, että se vahvasti liittyy siihen omaan lähipiiriin ja porukkaan. Että just jos sitä ei ole siellä oikein totuttu tekemään, jos se ei ole semmoinen juttu, niin sitten sitä ei ehkä niin paljon tehdä ja se ei ehkä ole semmoinen, mitä uskaltaa tai pystyy siinä tekemään. Sitten taas, jos omassa porukassa tuntuu, että muutkin pystyy siellä jakamaan niitä tunteita, niin sitten ehkä itsekin pystyy, ehkä sitten on just hyvä muistaa, että jos ne omat kaverit tai oma piiri, jos se kenelle niistä tutuista pystyy puhumaan, niin silti on aina joku muu, kenelle niistä pystyy puhumaan. Kenelle kannattaa puhua, jos on semmoinen olo, että nyt tekisi mieli puhua omista tunteista, mutta omille kavereille ei voi. Semmoisen ihmisen, joka tuntuu hyvältä. No niin. Ihanasti sanottu, mä kuulin tämmöisen ihmiseltä, jota mä näin paljastaa, että meidän tunteet kertoo meille tarpeista, ja niitä on hyvä kuunnella, on tosi tärkeä kuunnella omia tunteita, niin semmoinen ihminen, jonka kanssa sulla on semmoinen turvallinen tunne, niin sille kannattaa kertoa omista tunteista. Se todennäköisesti jotenkin sisäisesti ehkä kertoo sulle siitä, että voi luottaa. Tunteet on kauhean
tärkeitä meille, niin se olisi kauhean ikävää, että sä kertoisit itse asiassa tärkeistä syvistä ajatuksista ja tuntemuksista joku tavoin niiden päällä. Mm. Jep. Mm-hmm. Sitten jos omassa kaveri lähipiirissä ei ole, niin pakollinen poikien puhelimen mainos poikien puheliin. No niin. Meillä voi soittaa aina. Näin on. Ja sitten sitä voi niinku, niin, yrittää harjoitella. Jossakin kouluissa on ollut niinku enemmän sellaisia tunnetaito. Mm-hmm. Tuntia on sitä harjoiteltu ja tota noin niin. Niin, vaikka ei olisi niinku tottunut kysymään kaverilta, että hei, et miltä susta tuntuu tämä tai tämä asia, niin ehkä voi joskus kokeilla. Niin. Heittää sellaista. Ei siihen ole niinku oikeaa tai väärää vastausta. Mm-hmm. Toivoisin, että kaveripiirissä puhuttaisiin siitä, että miltä musta tuntuu, niin jonkun se pitää ottaa. Nimenomaan, myös. Kyllä. Et mikä on tavallaan se vaarallisen juttu, mikä siinä voi olla? Onko se jotenkin, että niin, voihan se niinku pelottaa, niinku kohdata niitä omia tunteita kanssa, että hei, et nyt jos mä yhtäkkiä alan niinku avautua, niin mihin me sitten päädytään. Jep. Tota noin, niin kaikki itkee ja ketään ei tee enää mieli tehdä, mitä nyt ajateltiin niin, tehdä. Kaveriporukka hajoaa, koska mä sanon, että mua on huono päivä. Mm. Toivottavasti ei. Se ei ehkä ole se mitä toivotaan. Mm. Jep. Joo. Okei, no sitten mä annan täältä muutaman esimerkkitilanteen, että millainen mies voi olla, ja, tai kysymys on, että voiko olla, ja te saatte sitten sieltä kertoa mulle, että voiko olla semmoinen mies vai ei. Ei missään nimessä, koskaan ei. Yes. Okei, ekana, saako mies meikata tai lakata kynnet? Ei missään nimessä, koskaan ei. Pitäkö meidän lappuäänestys? Lappuäänestys, no niin. Tota noin, niin kyllä mä ajattelen, että oikea vastaus on tietysti kyllä, mutta sitten, koska tästäkin niin kysellään vaikka poikien puhelimessa, niin huomataan, että ei se ole mitenkään itsestään selvää. Ei missään nimessä. Että tota noin, niin. Mun mielestä, niin kuin mulle tuli mieleen esimerkki, että niin kuin maskuliinisin tämmöisen niin kuin oikein tämmöisen, palaan sinne 80-luvulle, koska on kasarilapsi, niin silloin oli heavy metalli ja kitarasoolata, kaikki oli tosi in. Katsotaan Ozzy Osbourne, joka on niinku heavy metalin Prince of Darkness. Äijä meikkaa, lakkaa kynnet, sillä on hirveästi koruja, se pukeutuu ihan miten se haluaa. Hiukset on aina pikimustat, eikä niitäkin värätä niinku syvällä semmoisen niinku oikein räjähdysten ja lepakkojen ja piikkilangan väritteisen miehisyyden ytimessä. Se on kynsilakkaa ja maskaraa. Tota, no mitäs, saako mies ostaa kukkia tai itkeä? Mä ostan kukkia ja itkeä. Eli kyllä saa. Noin niin. Mä luulen, että Suomessa ehkä me ollaan niinku yllättävän huonoja ostaa kukkia, koska kukkia ei ole niinku niin hirveästi esillä ja tarjolla. Vaikka jos menee Tallinnaan, niin siellä on ihan superhienoja kukkatoria. Me voidaan poimia maasta kukkia tai varastaa naapurin istutuksesta. Niin kukat. Siis, niin, aika moni ihminen arvostaa varmasti, jos ne heille ostettaisiin enemmän kukkia. Ja tota noin, niin, ei mulla aina ole niinku tuoreita kukkia kotona, mutta joskus, jos on jotenkin, nyt on niinku lokakuu ja synkkää ja todella pimeä päivä, niin mun mielestä niinku vähän piristää. Saatko kysyä suut kysymykseen? Saat. Saaks miehelle ostaa kukkia? Voisiko mä ostaa sulle kukkia? Sä voisit ostaa mulle kukkia, kyllä. Ihan mieluusti. Ne just mun mielestä olisi kivaa piristystä just vaikka mun huoneeseen tälleen pimeän aikana. Eli mun mielestä saa, mä tykkään kukista. Voit saa ostaa kaikille miehille kukkia? Et välttämättä. Mut voit saa ostaa kaikille naisille kukkia? Et välttämättä. Mun mielestä nämä on niinku ihan yksilöllisiä eroja. Jos sä tykkää kukista, niin älä sit osta kukkia, ei sit, mutta jos niistä tykkää, niin sit anna mennä. No nimenomaan, ihmiset on kanssa allergisia kukille, niin se ei ole ollenkaan sopiva lahja kaikille. Jos on kotieläimiä, ei kannata ostaa kaikkia kukkia. Ja kukkiin, kuten tosi moneen muuhun asiaan, niin liittyy taas semmoista aika paljon niin kuin sääntöjä ja etikettiä ja tällaista. Ja ne on usein vähän silleen huvittavan vanhanaikaisen tuntuisia. Joo, niin on. Ruusujen värit meinaa vaikka tosi. Ja ruusujen määrä. Ja kyllä. Mä annoin vahingossa
tota niin, eräälle tutulle, joka ei siis ollut mitenkään semmoinen tuttu, niin mä annoin sen keltaisen ruusun, koska mun mielestä se oli tosi siisti. Mm. Menkäis googlettaa, mitä keltainen ruusu tarkoittaa. Ja se ties, mitä se meinasi, niin sitten mä olin ihan se, tää ei meinannut tätä apua. Joo. Okei, okay. Totta, loistavaa. Sitten, ettei mene ihan nyt puutarhaohjelmaksi, niin hyvätään seuraavaan aiheeseen. Mietitään vähän sitä, että mitä mieltä te olette? Liittyykö nämä jotenkin tämmöiset piirteet ja asiat, mitä me ollaan mietitty tänään, niin liittyykö ne jotenkin kumppanin löytämiseen? Ainakin siihen ajatukseen, että miten löytää kumppanin. Mm, jep. Me heitettiin siis tämmönen TikTokki ulos tossa ihan vähän aikaa sitten, jossa koitettiin just puhua tästä miehisyydestä, että se ei ole pelkkää sixpackia ja nopeita autoja ja massia. Mm. Niin siellä oltiin meille kommentoitu, että kyllä niillä nopeilla autoilla ja sixpackilla ja massilla saa naisia. Mm. No ehkä. Ehkä. Tai ainakin ajatuksen tasolla se liittyy vahvasti siihen. Myydäänhän meille sitä mielikuvaa, että just näin. Että saat ruskettunut ja lihakset näkyy ja löytyy rahaa, että se on vaikka jollain veneellä tai jossain niin kuin bileissä. Hmm. Ja siellä sitten on kaikkea kallista esillä ja siellä pyörii sitten niin kuin, ne ainakin ne niin kuin videoiden kuvien ajatusten perusteella niin kuin potentiaalisia seurusteluja ja seksikumppaneita. Hmm. Mutta saa aika monella muullakin tavalla niin kuin kumppaneita. Se niin kuin, niin. Ja jos alkaa tarkastelemaan niin kuin sitä omaa lähipiiriä ja ehkä varsinkin, mä tiedän nuorten keskuudessa ehkä jonkun verran enemmän normeja siihen, että pitää olla niin kuin tietynlainen ja tietyn näköinen ja harrastaa tiettyjä asioita, jotta olisi jotenkin kiinnostava tyyppi. Mutta kyllä niin kuin sitten kun jutellaan taas kahden kesken, niin kyllä mun mielestä ne on makuasioita ja kyllä ihmisillä on huomattavasti moninaisempia, yksilöllisempiä makuja kuin yleinen ihanne. Jep. Ja sitten se, että niin kun, miksi on tärkeää myöskin, niin kun, että niitä kumppaneita olisi hirveät määrät. Mm. Ja sitten, että minkälaisia kumppaneita sä etsit. Mm. Että etsitkö sä niin kun, ihmistä, jonka kanssa sun on hyvä olla, niin sä et pakolla löydä semmoista ihmistä esittämällä jotain roolia, johon liittyy vaan tiettyjä asioita, mitkä on sulle esiin tärkeitä. Mm. Ja se toinen ihminen koskaan tutustu suhun. Jos sä oot vaan se maski. Jep. Tai etsitä ihmistä, niin kuin, jotta näyttää jotenkin muille. Niin. Mutta sitten sen takia vähän näkee niin muiden takia. Sitten, niin. Tai, siis mä ajattelen, että niin kuin suhteessa on ehkä niin tärkeänä niin kuin ne tyypit, jotka on siinä suhteessa. Totta, se takia. Se on ihan totta. Että onhan siinä niin kuin, en mä tiedä, tunnistatteko se tämmöistä, että se on jotenkin semmoinen hieno juttu, että niin kuin leveillään sillä, että mulla on ollut näin monta partneria. Mm. Oh. Mä oon tosi äijä, kun mulla on ollut vaikka 25 naista. Mm. Ja sitten vähän päinvastoin, että hei, mä oon tosi hyvä, mitä sanotaan, muija, koska mulla on ollut. Ei. 35. Ja niin siihen ehkä perinteisesti suhtaudutaan niin kuin kielteisemmin. Jep. Kyllä mä oon tämmöisen niin keskustelun törmännyt. Musta tuntuu, että se menee aika helposti siihen, että jos joku tyttö sanoo, että sillä on ollut monta kumppania, niin sit siihen jotkut jätkät huutaa, että se on niin kuin huono tai tällaista. Kyllä. Ja sitten taas jätkillä se on jotenkin just semmoinen maskuliinisuuden ja miehyyden niin kuin ihanne, että vitsi, että kuinka monta tyyppiä sä oot pannut. Mä törmäsin viime viikolla johonkin somekeskusteluun, missä mä muistan, mä tosi huono julkiksissa, mutta joka oli niinku kertonut nuori nainen, hei, että hän on sen ja sen ikäinen, ja hänellä on ollut, mä en muista montako, 129 tai jotain niinku seksikumppania. Ja sitten se oli tosi mielenkiintoista lukea sitä keskustelua, koska ihmiset, jotkut oli silleen, että no mutta, otsu, omalla ja tommosella. Sitten tehköön kuka miten lystää, mutta mahtaako niinku vanhemmat olla nyt ylpeitä tyttärestään tai jotain. Ja sitten muut oli sillä, tai ehkä niinku valtaosa oli myöskin sitten mieltä, että herra jästäs, että pitääkö tästä vielä niinku keskustella. Niinpä. Että jokainen niinku tahansa ja miten voi hyvin ja tälleen, mutta ehkä siihen ei tarvitse niinku sekoittaa mitään sukupuoleen liittyviä odotuksia, vaikka tiedostetaan näitä on olemassa koko ajan. Mutta mä koen, että ehkä se on niinku
asia, johon, joka on vähän niin kuin muuttunut. Mm. Mutta onhan se siis, se on muuttumassa onneksi. Niin. Mutta on tämä stereotypia olemassa, että jälleenkin tämmöisissä lentäviä lauseita, jotka, koska me tiedetään, että on olemassa, me saadaan alkaa uskoa niihin, että mies haluaa aina seksiä. Mm. Sen takia se on tosi mies, kun se harrastaa paljon seksiä, ja miten se todennetaan, on sillä, että sillä on ihan tosi monta kumppania. Jep. Ja sitten se ei kuitenkaan pidä paikkaansa. Mm. Niin kuin, jos ajattelee mies, mä vedän tämän aina tähän seksiin, mutta niin kuin, jos ajattelee sukupuoli elimiä, niin eihän se nyt penis seiso aina. Ei se aina halua seksiä, se aina pysty seksiä. Että niin kuin, minkä takia sitä oletetaan, että sen pitäisi olla sillä, että mies haluaa aina seksiä. Tosi outoa. Mm, on. Samaa mieltä. Me puhutaan tosi paljon. Sä et heittää jollain pehmeellä. Nyt se penis pois siellä. Jep, kyllä. Mut vaan pehmeellä. Joo. Kyllä vain. No sitten vielä, jos me vähän palataan tähän että mistä ne paineet tulee, tai just tähän kumppanin löytämiseen, niin mä ehkä just ajattelen, että varsinkin ehkä nuoremmilla pojilla, ennen kuin ehkä mennään vielä sellaiseen seurusteluvaiheeseen, että etsitään niitä kumppaneita niin kuin silleen vakavammin, niin sitten se ehkä on just sitä, että silloin puhutaan siitä, että miten nyt saa sen tyttöystävän vaikka, niin sitten se on just sitä, että no, että sulla pitää olla just isot hauikset ja niin kuin auto ja niin kuin, tiedättekö tälleen, ajatellaan sitten just näitä juttuja. No sit kun sinne seurustelumaailma menee, niin siinä varmaan huomaa, että et ei se nyt ehkä ole se realistinen toive, mitä joka ikisellä, vaikka naisella siellä on, että et ehkä se ei nyt ole ihan pidä paikkansa. Niin sit mun mielestä on ehkä hyvä myös miettiä sitä, että mistä nämä paineet tulee, niin ehkä eikä just ajatella, että ne tulee sieltä niinku vastakkaiselta sukupuolelta naisilta, mutta sit kun niitä ehkä niinku tutkitaan tarkemmin, niin ehkä me voidaan huomata, että et musta, että kyllä myös miehet just asettaa toisilleen näitä paineita. Et ei välttämättä kukaan nainen ole tullut sanoon sulle, että moi, mä haluan seurustella sunkaan vaan, jos sä täytät nää kriteerit, vaan sit se on just jotenkin sellaista, että no, et kyllä mun varmaan pitää tehdä noin, koska toikin on tollanen, ja sit et ehkä se ei niinku oikeasti tulekaan sieltä itse potentiaalisilta kumppaneilta, vaan niinku miehiltä vaikka toisilleen. Joo. Se, keneltä sä kuulet näitä juttuja aina? Sä kuulet jätkikavereitas. Sä hengaat siinä pienessä kaveriporukas koulussa, ja sit siellä alkaa joku huhu kiertää. Ja kukaan ei edes ole uskaltanut sanoa sanaakaan sen koko, vaikka sanotaan yläasteella nämä alkaa varmaan kiertää. Kukaan ei uskaltanut sanaakaan sanoa tytölle sen lukuvuoden aikana. Mutta jutut lähtee kuitenkin leviimään. Että se tavallaan niinku, mistä ne tulee, niinku, ne voi tulla jotenkin just niinku vanhemmilta kundeilta, että joku on sanonut jotain, tai sitten keksitään, kun katsotaan niin kuin vaikka videoita, että vitsi, tuolla on tuommoinen motskari, että niin kuin tuo varmaan vetää naisiin. Mm. Tai sitten, että joku, jolla on sitten se hieno motskari, niin se on saanut uuden mopon. Ja sit tuntuu tosi hyvältä, ja se on ihan se onnensa kukkuvalla, ja se tuntuu voittamattomalta, se on just niin kuin itsevarma olo. Ja sitten se uskaltaa mennä jutteemaan se jollekin tytölle. Sitten se juttu vuistaa, koska sitä ei enää pelota ja jännitä se tilanne, vaan se osaa olla silleen ja rento ja niin kuin, siinä tilanteessa mukaan. Sitä kiinnostaa, se tyttö sitä jännitä ja sitten ne alkaa seurustelemaan. Ja kukaan ei ole nähnyt sitä tilannetta, mitä siinä tapahtuu, kun ne juttee, ne vaan näkee, sillä on uusi mopo, se sai tyttöystävän. Just näin. Niin ja samalla tavalla varmasti niin kuin tyttöjen ja naisten keskuudessa, että jos katsoo, en mä tiedä jotain naisille suunnattuja lehtiä, tai kyllä niistä keskustellaan ainakin aika paljon siitä, että en mä tiedä, miltä sun pitäisi näyttää, miten laiha sun pitäisi olla, paljon rahaa sun pitäisi käyttää tietynlaisiin niin kuin ihohoitotuotteisiin, että sä pysyt jotenkin tai rivien välissä jo miesten takia jotenkin haluttavana. Niin ei se on, kyllä siinäkin on varmasti niin kuin toiset naiset kanssa aika paljon niin kuin syyllisiä. On. Ja raha. Niin, siis, sehän on isoin syy, minkä takia me ajatellaan, että meidän pitää ostaa ja kuluttaa ja muuta, että meidän myydään nämä ideat. Markkinointitoimistot tuolla jossain, niillä on asiakkaita ja asiakkaat on tuotteiden tekijöitä ja ne on sillä, että me halutaan, että meidän kamaa ostetaan. Niin, sitten meidän myydään tosi ovelasti kaikenlaisia ajatuksia siitä, että pitää olla Axe body spraytä, että se on tosi cool. Just näin. Ja ratsastetaan sillä, puhutaan taas normeista, että jotenkin toistetaan niitä ja jotenkin
kasvatetaan ihmisiin semmoista epävarmuutta ja riittämättömyyden tunnetta ja, ja tota, ajatellaan, että kumpa olisin vielä vähän enemmän tietyllä tavalla, niin sitten kaikki ongelmat ratkeaisi. Kyllä vain. Tota, vielä muutama minuutti aikaa, niin loppuun voidaan vähän jutella tota, miesmalleista. Ei, nyt ei puhuta tota, miehistä, jotka toimivat tota, supermalleina tuolla, vaan puhutaan vähän siitä, että et mistä me otetaan niitä mallikuvia, mistä me oikein löydetään semmosia ihanteita, malleja, millaisia me halutaan itse olla vaikka vanhempina. Niin tota, varmaan niitä malleja, niitä esimerkkejä tulee aika paljon varmasti monelle omasta elämästä, vaikka omasta isästä, isovanhemmista, tämmöisistä oman elämän tota, tyypeistä. Mistä muualta näitä malleja voi oikein löytää? Vaikka mistä. Tota, no, siis kavereista. Oma kaveripiiri on varmaan semmoinen, vähän, niin, kaveripiiri on tosi tärkeä semmoinen, mistä löydetään, että millainen mä haluaisin olla. Ja se alkaa tosi nuorena. Ja. Niin, ja se liittyy, sä puhuit jossain alussa, Evert, siitä tavallaan, että miksi, ehkä just se, että hei, että miksi me keskitytään niin paljon nimenomaan tiettynä sukupuolena olemiseen. Mä ajattelen, että ylipäätään miettii, että hei, minkälainen ihminen mä haluan olla, ja mä poimin varmasti tiettyjä juttuja, tai tietyissä asioissa se malli voi olla mulle niin kuin tyttö tai nainen, tai muun sukupuolinen, ja joissakin se on mies. Ja sitten jos mä mietin just jostain niin kuin mieheyden rakentamisesta, niin tota... Kyllä me katsotaan varmasti... meidän ympäriöä ja siihen ovaa, että toi näyttää abouttis muuta, mä samaistun siihen, ja sitten otetaan sieltä niitä ominaisuuksia. Ne voi olla idoleita ja, ja julkkiksia varmasti, tai kummisetiä ja isoisiä. Ja, oma opettaja, mua ainakin tosi ihana opettaja ala-asteella, ei Pasi. Pasille terkkuja. Pasille terkkuja. Niin kyllä mä katsoin sitä silleen, niin kuin, että vitsi toi on kova äijä. Sitten se on kauhean kiltti tyyppi. Mä oon ollut partiossa, mä muistan niinku tiettyjä partiojohtajia, mikä oli, hei, vitsi, toi oli tosi cool tietyissä asioissa, tai tosi huomaavainen tietyissä asioissa, ja ehkä haluan myös olla tollainen joissakin asioissa, tai sitten jostain toisesta poimii toisia, että tavallaan ei, aika harvoin on semmoisia ihmisiä, jotka oppii oikeasti tuntemaan niin, että olisi jotenkin, että tämä on ihan täydellinen tyyppi, että toi mä haluan olla, mä varmasti otetaan vähän sieltä sun täältä on, niitä on, esimerkkejä. On semmoinen buffeepöytä oikein, että sä otat vähän kaikkea, mikä tuntuu hyvältä. Just näin. Ja sitten kuitenkin on silleen hyvä muistaa, mitä myös juteltiin vaikka ennen jaksoa. Anders mun mielestä hyvin just sanoi siitä, että kun kukaan ihminen ei ole mitenkään täydellinen, kukaan ei ikinä toimi aina oikein, tai että me ollaan kaikki niinku keskeneräisiä, tehdään virheitä ja muuta, niin sitten just se, että ei myöskään tarvitse ottaa ketään yhtä idolia alle silleen, että mehän nyt ollaan täysin samanlainen kuin toi, koska sekään ei varmasti ole mitenkään täydellinen tai valmis ihminen, että sitten sekin voisi olla, että poimit niitä hivoja ominaisuuksia, mitä sä itseasiassa haluat, mutta sitten just se, että itsekin saa vielä tehdä virheitä, koska niin tekee myös kaikki muutkin, niin jep. Ei tarvitse kopioida ketään. Jos sä otat itsellesi vaan sen yhden idolin, niin sä sidot itseasiassa tosi, sä teet siitä ihmisestä tosi tärkeän sulle, auta armeijassa, jos se tekee virheen tai jotenkin pettää ne sun odotukset, mitkä todennäköisesti on myös tosi epätodellisia, niin se voi romuttaa sua tosi paljon. Ja saat olla niinku, nauttia niinku just vaikka jostain tosi perinteisesti äijämäisinä pidetyistä jutuista, ja se voi olla just sitä, mitä sä haluat, ja se on niinku kaikin puolin niinku täysin fine, mutta muista tavallaan jotenkin, että jotenkin on itsellesi armollinen ja vältä niin kuin pönkittämästä sitä omaa juttua muiden kustannuksella, jotenkin painamalla toisia ihmisiä, oliko ne sitten naisia, muun sukupuolisia tai toisia niin kuin poikia tai miehiä jotenkin alas, jotta sulla olisi jotenkin, niin, ole huomaavainen, respektiä. Tällä me ehkä kuitataan tämä pakollinen niin kuin Andrew Tate ja tämmöiset näin, että niin kun ihmiset, jotka kauppaa vaikka semmoisia niin hyviä elämänohjeita, että niin, pidä huolta kehostasi ja niin kun opiskele ja niin kun pidä huolta mielestäsi, mutta sitten se, että tämmöisiä vinkkejä ei kannata ottaa itselleen hinnalla, että
siinä on se mutta, niin kuin kohtelee naisia vaikka kuin esineitä, tai potki koiran pentuja tai jotain muuta. Et se ei voi olla muiden kustannuksella niin kuin unastettavaa olemista. Just näin. Joo. No sitten vielä loppuun, onko antaa jotain vinkkejä, että mistä löytää apua ja tukea tämän oman tutkiskelun ja miehyyden etsimisen kanssa? Mistä kannattaa aloittaa? Pahan heiti tuohon. Ne voi aina soittaa poikien puhelimeen. Riippuu kanssa ehkä vähän, että missä vaiheessa menee. Et jos sanotaan, että jos tätä nyt katsoo vaikka joku yli parikymppinen, niin sitten on olemassa kaikkia tämmöisiä ihan niin kuin miesten porukoita, jossa istutaan alas ja pohditaan ja vietetään aikaa ja mennään mökille ja sitten tiivistellään sitä, mitä on miehyys tai vaikka isyys. Mutta nuoremmille kundeille, niin jos nyt alkaa mietityttää, että kuka mä oon, niin aikuiset siinä ympärillä on varmaan ihan hyviä juttelukumppaneita. Omat vanhemmat, nuorisotalo-ihmiset, vaikka koulusta just opettajat, sellaiset niinku tyypit, jotka, joihin sä voi luottaa, jolle voi esittää kysymyksiä. Voi esittää sen kysymyksen, että riitänkö mä? Onko mä hyvä tällaisena? Koska se voi olla aika sellainen iso pohdituttava kysymys. Jep. Niin, mä luulen, että varmasti tarvitaan enemmän eri paikoissa semmoisia mahdollisuuksia jutella näistä asioista. Jep. Mä en tiedä, joku kurssi koulussa tai ei se välttämättä ole kaikille ihan luontevalta, mutta se riippuu vähän. Mä ajattelin, että keskustelua voi varmasti käydä tosi monitasoisesti. Niin kuin joistakin asioista voi varmaan jutella jonkun tosi luotettavan kaverin kanssa tai iskän kanssa tai äidin kanssa miksei. Ja joitakin keskusteluja saatetaan käydä jonkun ventovieraankin kanssa jossain junamatkalla. Niin, olisi se ihanaa, että tämmöistä voitaisiin pohtia vaikka niin kuin osan jotain seksuaalikasvatuksen kursseja. Että siinä mennään ihan varmaan rymistä eteenpäin siihen, niin kuin, että kehossa tapahtuu näitä muutoksia, mutta sitten, että mitä tapahtuu korvien välissä persoonassa. Sitäkin voisi ihan hyvin pohtia se mun mielestä. Jep. Kasvun todellakin ymmärtämistä. Kyllä vain. Joo, eli pohtia saa ja apua varmasti löytyy, ainakin esimerkiksi jos tänne poikien voi ottaa yhteyttä, niin täältä sitten osataan auttaa ja ohjata eteenpäin. Ja tärkeintä on vaan, että ei jää yksin, jos on huolia ja murheita. Mutta hei, nyt meillä alkaa aika loppua. Loppuun me halutaan vielä varmaan kaikki tiivistää, että poika, muista, sä olet täydellinen ja saat olla juuri oma itsesi ja ei tarvi minkäänlaiseen muottiin tai normiin kuulua. Tänne, jokainen meistä mahtuu tänne erilaisena sellaisena kuin me ollaan ja se on arvokasta. Hei, kiitos paljon Anders, Mikko, kiitos paljon kaikki katsojat, kiitos kaikille. Ensi jaksossa jutellaan sitten kouluterveydenhoitajan kanssa vähän murrosiästä, eli silloin nähdään. Moikka! Moikka moi! Moi. Eivät tässä moro. Toivottavasti tykkäsit uudesta poikasta jaksosta. Heitä alle kommentteihin ajatuksia ja kysymyksiä. Palautetta meille, mitä voidaan tehdä vielä paremmin. Palaillaan ensi jaksossa. Moro!